Jes, joo, okei, hyvä, jes, päästiin se pois, niin nyt ei tarvi enää välittää siitä. Uusi yritys, et oo tosissas! Onks tässä niinku monta mahdollisuutta, mistä voi hypätä? Mä itse tykkään tästä mahdollisuudesta, mikä on tässä ihan tiekana. Tai sit en tykkää. Tää ei suostu hyppäämään. Aa, ja se johtuu siitä, että tässä on taas joku... Joku ihme... Ihme este. Okei, no sit me mennään tätä reittiä. Hops, no joo, okei, se pomppii. Okei, mä unohdin. Jos painaa shiftiin, niin se ei todennäköisesti pompi. Juu, näin on. Näin on näppylät. Ops, ja sit mä feilaan ton. Noin. Joo joo. Kyllä. Kyllä. Ei, okei. Okay. Vaikuttaa lupaavalta. Aa, ja sit mä mokaan tosa. Voi vitsit. Okei, okay, no ekat hypyt on ihan semihelppoi. Mut nyt sit tää. Tää on kolmen väli, ei tää pitäis olla kaska mikään vaikee. Hyvä. Ja sit, ei, miten mä mokasin ton? Se ei juossu, se ei hypänny, se ei tehny mitään. Sit tää, hyvä. Noi. Ja nyt oletus on se, että mä hyppään ja se onnistuu, eiks niin? Joo, hyvä, huh. Mä en ole ihan varma, et onks toi sellainen, että jos mä hyppään, niin se... Hetkone. Tää niinku lähti nyt... Mä oletan, että osaa slime blokkeja, joo. Tää lähtee takaisin tonne noin vanhaan huoneeseen. Mä ihmettelin, että mitä varten tuossa oli noin paljon noita oviaukkoja, mutta tää selittääkin. Tää selittää aika paljon. Hups, ehkä tähän ei olisi pitänytkään mennä. Hop, takaisin. Hetkonen. Miten? No ainakin, oi vitsit, mä hyppäsin liian pitkällä. Mun piti sanoa, että ainakin tohon kuuluu hypätä, mutta se nyt meni vähän. Vähän meni nyt sit niinku mokasin. Mokasin aika kunnolla. Okei. Ei kun niin joo, onks siellä siellä on varmaan niitä näkymättömiä. Mutta en mä nyt uskalla niinku hypätä, jos siinä ei olekaan näkymätön palasta. Et jos se onkin vaan... Miten mä selvitän, et... Onks tässä... Tuossa on ainakin näkymätön palanen. Jos me... Siihen ainakin... Yritetään hypätä päälle. Ei onnistu. Tosa... Ei. Mitä? Miten? Miten tässä kuuluu vetää, jos... Pitäisikö mun vetää tuolta niinku tonne? Varmaan. Se on aina, mitä mä keksin. Noin. Noin. Sitten hyppy tohon noin. Ja hyppy tohon noin. Ja sitten... Tosta... Noin! Ja jes, huh! Noin. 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 Ja sitten hyppy tosta. Ja noin. Ja jes! Huh. Meinasin tippu tonne laavaan. Itse asiassa sinne laavaan kai kuuluu tippuu. Okei, okay, joo. Eli, tosiaan. Tässä pitäisi tapahtua niin, että kun mä tipun tänne. Mä kävin äsken katsomassa taas. Tota noin, niin ohjeita. Tässä pitäisi tapahtua niin, että kun mä tähän näin hyppään tähän laavaan. Niin mun pitäisi teleportata. Ja tehdään me nyt niin, että me mennään kreativeen. Meidän pitäisi teleportata tästä tonne ylös. Noin, niin nyt me ollaan täällä näin, minne olisi kuulunut päästä tässä kohtaa. Ja tää on lukittu, okei. Okay. Sen jälkeen meidän pitäisi hypätä takaisin alas. Tonne. Ja mitä? Siinä on nuoli tonne. Eli pitääkö mä hypätä tosta tonne? Ehkä. Kokeillaan. Näin. Ja tonne. Au. Okei. Okay.
Vai ei tänne? What? Nyt mä en oo yhtään varma. Tossa ei oo blokkia eikä tässä oo blokkia. Eli josko mä tänne hypätä niinku tosta tähän ja sit... Aa, siinä on nu... Toi on nuoli, okei. Eli pitäisi hypätä tosta tohon ja sit tänne. No me voidaan... No se nyt on pomppu, jos sen tajuu, mutta muuten joutuu aina hyppää tonne takas alas. Okei, eli mä oletan nyt, että me sitten mennään tänne. Ja täällä on joka paikassa muualta. Okei. Ja me mennään takas Adventure Mode. Ja jatketaan. Ja nyt jos mä tipun, niin mä aina hyppään tänne takas, koska muuten... Muuten se on taas ihan kauheeta, kun me joudutaan... Niin. Tai kun ei me pystytä teleporttaamaan, se on se ongelma. Tällä hetkellä. Hop, noin. Mutta ei meidän tarvikkaa huolehtia siitä, koska me ei onnistutakaan tuossa. Ja sit me tiputaan, okei. Vähän typerä, että joutuu tälleen tekemään, mutta ei haittaa. Annetaan mennä tällä tavalla. Sitten hypätään tästä näin ihan suoraan. Op, ei. Ihan suoraan. Ja sitten tästä näin. Yes. Joo. Okei, hyvä. Yes. Päästiin se pois, niin nyt ei tarvi enää välittää siitä. Mä oletan, että meidän pitää jo hypit tonne asti, sit pompata tohon noin, tonne noin ja sit tonne noin. Eli pompita sinne. Tästä näin. Tosta noin, ei noin. Uusi yritys. Uusi yritys, uusi yritys! Et oo tosissas! Noin. Ja. Noin, hyvä. Nyt älä mokaa tätä. Sanoinko mä just älä mokaa? Vai miten mä sanoin? Sanoinko mä älä mokaa? Sanoin. Niin, häh. Noin. Miten toi tapahtuu? Miten? Miksi? Taas meistä tapahtuu. Noin. Noin. Noin! Hyvä. Sitten. Tohon. Tonne ja tonne. Tohon. Tonne. Ja noin. Yes. Jes, okei. Okay. Jatketaan. Jatketaan matkaa. Ops, tossa pitää juosta. Noin. Noin, hyvä. Sitten tonne. Jää tänne. Ja wapa. Ja ei! Älä mokaa sitä! Siinä olisi ollut puulatva. Noin, hyvä. Okei. Sitten, suunta. Suuntana on... Mikä? Ei tonne. Tänne. Ei. Tänne. Tänne voi tipahtaa uudestaan. Tonne mä en halua tipahtaa. Tässä on väli 1, 2, 3, 4. Eli todennäköisesti sinne. Oho. Oi vitsit. Ois pitänyt ottaa se kolmen väliä siinä. Oi! Noin, noin. Hyvä. Tästä hypätään. Mut en mä tiedä pääseekö tohon noin. Mistä mä tiedän, että siinä ei ole barrier blokkeja. Barrier juttuja taas vaihteeksi. No jos on, niin se on täyttä huijausta, okei? Okay. Eli... Huo. Ei. Onks tässä nyt kuinka monta väliä? 1, 2, 3, 4, okei. Okay. Eli noin helppo. Oi oi, ja sit mä tipuin tonne. Okei, okay, hyvä. Mutta mä pääsin tonne. Hyvä. Ja tuolla on portaat ylös, jos mä tarvin päästä takas taas. Mut tuskin tarvitsee, kun me voidaan mennä tänne näin ja sitten tota noin niin. Tästä jotenkin yli. Hop, hop, hop. Ei sitten. Täältä pääsee vähän vielä korkeammalle. Vähän vielä korkeammalle. Noin. Hyvä. Hienoa. Sitten juostaan tänne näin. Mennään, tiputtaudutaan alas. Ja sitten tullaan takaisin ylös, koska sinne ei kuulu mennä. Tänne kuuluu mennä. Mitäs mä pääsen sinne? Varmaan noita jääpalikoita pitkin. Onks toi tarpeeksi? Ei. Mistä mä tiedän, mikä näistä on tarpeeksi korkea ja tarpeeksi matala? Hetkonen, niin.
Ahaa, tänne. Me pitää jotenkin päästä hyppäämään. Itse asiassa varmaan tohon päälle. Tohon päälle ja sit siitä niin. Alas ehkä? En mä tiedä, siis tohon noin. Hetkinen, kokeillaan. Noin, hei. Tässä on taas tää, että mulla on katto pään päällä, niin tää on vaikea. Tähän näin. Ja hop, näin. No ei, eipä tietenkään mene noin helposti. Tähän näin, op. Ja sitten... Noin, huh. Sitten mennään, ei mitään, miksi se feilas tolleen? Noin. Sitten juostaan. Ei juosta. Jos me kävellään vaan siitä. Sitten tonne noin, totta kai. Ei mitään, mihin se otti kiinni? Noin. Sitten. Tässä ei pysty kauhean korkealle hyppäämään. Vähän pystyy. Haluanko mä hypätä tonne noin? Yes! Yes! Eihän tässä ole enää kattoa päällä. Ei, hyvä. Hyvä. Nyt ei saa mokata. Nyt ei saa mokata. Ei saa mokata. Yes! Huh. Huhhuh. Mennäänkö me tänne nyt? Tänne. Joo, todennäköisesti. Joo. Hyvä minä, hyvä me. Tässä on joku. Oho! Nice try. Mä jotenkin arvasin, että täällä oli tollanen hetkinen. Joo, ja tollanen nappi. Tohon ei ole mahdollista päästä kai. Eiku onpa. Siihen. Hei, täällä on jotain kanssa vielä. Hetkone. Hetkonen, mitä ihmettä? Okei. Katotaan. Mut sen verran mä tiedän, että tähän kuuluu ainakin nyt mennä. Ja se ei pitäisi olla... Eiku, onks se... Mä en osaa sanoa, että onks se mahdoton vai vaikea. Onks se mahdotonta vai vaikeaa? Tuntuu mahdottomalta. Noin, ei ollut mahdoton. Noin ja noin. Hyvä, me ollaan nyt tällä puolella. Ja sitten me hypätään tohon noin, josta me hypätään tonne noin. Hop. Ja sitten... Hop. Ja se feilas, noni. Noin. Ja noin. Ja sitten... Yes! Huh, mä ensin peruttaa itteni pois. Hei, jos sulla on hetki aikaa, niin käypä tsekkaamassa toi kommenttiosio. Mä kirjoitan nyt joka video aina kommenttiin, missä mä kerron vähän, että mitä tällä hetkellä on meneillään, mitä on tulemassa. Tai mä kysyn jotain kysymyksiä, mihin mä haluan teiltä vastauksia. Ja olisi muutenkin kiva kuulla teiltä vähän mietteitä näistä videoista. Mut ei mulla muuta tällä kertaa, se on moikka!